Jone Riksusta. Jone, mitä sinä olet ajatellut esittää? Mä aion hakata kaikki juttuja, mutta mä ajattelen, että ne on sun faijat. Eli siis hakkaat erilaisia esineitä ja kuvittelet, että siinä on vanha isäni. Todellakin, Yle Parsa. Ja mikä tämä sinun esityksen nimi on? Sun faijas hakkuu. Asia selvä. Jone Riksusta ja sun faijas hakkuu. Musa päällä! Yle!